Soi Sormusjahti 7. Tervetuloa mukaan. Tänään mennään tuonne ylös mäelle metsikköön ja katsotaan mitä siellä on. Tuskin sormusta löytyy, mutta jotain voi löytyä, ei ikinä tiedä. Tuolla. Täältä löytyy tämmönen spraypurkin raato. Aika kova tuuli täällä on. Näkyy olevan kaatuneita isoja puitakin tuossa. Toivottavasti nyt ei vaan kaadu. Siinä oli tämän päivän aarteet. Sormusjahti 8 lähtee tästä. Kato. Ensimmäinen raha näiltä pelloilta ja 20 senttiä. 20 senttiä.